Just the way you like it. So good, so fresh. Terveisiä Hyvinkäältä! Täällä valtakunnan suurin maanrakennus- ja ympäristönhoitokoneiden erikoisnäyttely MAXPO on pyörähtänyt käyntiin tänä vuonna jo 20. kerran. MAXPOlla on ihan erityinen paikka mun sydämessä, sillä mä oon ollut täällä jo 11 kertaa. 10 vuotta sitten vielä yksin, mutta tänä päivänä meitä on täällä 40. Ja mielenpainuvien ja tuloksellisten kohtaamisten lisäksi voidaan tuottaa ennakkomarkkinointia, kutsusoitot sekä tapahtumatuotanto täällä paikan päällä osastoilla. Ja MAXPO, se on enemmän kuin näyttely. Täällä verkostoitetaan ja laitetaan aluille uusia asiakkuuksia ja yhteistyökumppanuuksia. Meidän tekijät on täällä varmistamassa, että jokainen messukävijä kohdataan henkilökohtaisesti. Meidän tehtävämme on siis yhdistää oikeat ihmiset ja yritykset, joten lähdetään katsomaan, miten maailmaa muutetaan kohtaaminen kerrallaan. Just the way you like it. So good, so fresh. Just the way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.